Minecraft. Tää on tylsää. Oliko se creeperi? Mitä se onkaan? Johonkaan se creeperi. Se olikin tylsää, kun mulla ei ole tekemistä. Kattokaa, tuossa se creeperi nyt on. Hei. Tuota se creeperi. Hei, mä teen mitä tästä pelistä. Legoa. Hei, ihan sinusta. Ei oo mitään Legoa. Hei, mitä tää onkaan? Ai, pölkkää. Ai. Tää on ihan hoskista. Saakin jo hoskista. Anne. Sellainen creeperi tällä. Joo. Laitetaan me taulussa. Katsotaan meitä. Pannaan se vähän valoja ja kun niitä löydetkin. Ota jättää nyt tuomalla. Hei. Oh, hiljaa creeperi. Ai, tässä on vähän valoa. Tuo creeperi on ehkä vähän menee hulluksi. Eikö ookin totta? Onhan se. Mä pelaan musta jännää. Pelaa se Minecraftia. Ei, mutta me ei olla Minecraft. Mä en oo mikään Joonas, mä oon Petteri Punakuono. Mitä on meidän karkkisateeksi? Syö karkkeja. Muuten sinut ihmisiksi. Ai mä tässä on karkkia. En mä nyt oikein taho syö. Mutta katsoks mä kaiver. Siis. Mä oon kaiverrettu. Minecraft. Minecraft, mun käsi. Minecraft. Haha. Älkää katsoko tätä. Au. Ai ei. Oho, ei se ollutkaan creeperi, se oli tyhmä kyläläinen. Mä niinku ihan kyläläisen. Kattokaa, tässä on maha. Laitetaan lumisadetta. Ei laiteta. Karkki. Eikä näähän ei oo karskena lahjapakki. Monistetaan. Saat jäästä tehty. Mä haluun karkkia. Antakaa mulle karkkia. Saan karkkia. Kuten tuossa on karkkia. No siinä oli kupli, kun saan karkkia. Tossa on karkkia, kun ei ollutkaan. Tätä on karkki. Mä olen Minecraft-heppo. Mulla on käytävä 3, 2, 1, nyt. Se on se maa. Ai se ku kriipi.